liikaa. Laske siitä matikkaa, kun löytyy 4, 4 ja 4 puolikas natikkaa. Jos mieluummin saa kaveria kuin ulkomaista mafiaa, se johtaa sykkää tarinaan, kun haluu tehdä valintaa. Kotipolttonen on niin vitun paha kolttonen, et sitä kande jahtaa kaikkien mahdollisten lortojen ja kotipoliisien. Ikuisena silmät ikkuna, jos on vieno aromia, valo kajastava ikkuna. Mitä vittua tää meinaa, ettei jengi voi tulla järkiin? Vähän laajemmin kuin vaan tää OLARI. Toivos eletään vielä, mut pahoin pelätään, et asenteet ei muutu tulevaisuudeskaan se enempää. Valtaa jotkut samat umpitönköt, tukikusettajat, kansanukottajat ja muut sliikit puhuttajat. Päätöksiä tehdään, mut vaan silloin kun se on sopivaa, ja täältä päin ei taida kuulu säästöpossun kolinaa. Se on kone vanhasta koulusta, ei puhuva vaan laulava. Kannustava, mutta naurava, koko matka studioon ja takas tyyssiasta. Ei tarvi olla kuusisukas Suomi-räpin tilasta. Tulee olarista, kunnioittaa juuria. Ei oleellista, vaikkois levymyynnit kuinka suuria tai 1 miljoona luuria. Lataisusoitto ääntä, vitu teosto saa kuoria, nekin voitot päältä. OLARI, auktoriteetti ja päihdeongelmia, just niin. OLARI, voi duuna mitä duuna, mut jos jää kiinni. OLARI, auktoriteetti ja päihdeongelmia, just niin. OLARI, voi duuna mitä duuna, mut jos jää kiinni. Se oli 7-8 toukokuun vikapäivä, kun perhe Koposille tuli uus pikkuäijä siihen inkkarin viereesi 8 kerroksisi. Jos muutettiin ostari eteen punatiilisi, oikein kasvuympäristö akuutille skontille. Lyhyt matka jokaiselle taktiselle hollille. Muiden äpärien kanssa pistin menemään. Oli ihan paska, mut silti aloin skedemään ja jatkoin uskollisesti monta vuotta. Urheiluharrastuskin voi ongelmia tuottaa. Ei leikitty mitään yhteiskunnan vihollista, mut silloin skedeyskin oli about rikollista. Ainakin kaiken vitu tukarien mielestä. Vieläkään ei viihdy niiden homojen vieressä. Aina joku TV aukomassa päätä. Kersojen kipu kävi aikuinen näätä. No onneks tekillä oli hyvä puolustautu. Ei tullut sama urpo uudestaan avautu, mut niitä oli muita ihan tarpeeks monia, joiden mielestä kaikki ois pitänyt pelaa jotain hokia. Pesäpallo tai muuta kunnon nuoren homma. Niinpä seuraavana harrastuksena aloin sitten pommaa. OLARI, auktoriteetti ja päihdeongelmia, just niin. OLARI, voi duuna mitä duuna, mut jos jää kiinni. OLARI, auktoriteetti ja päihdeongelmia, just niin. OLARI, voi duuna mitä duuna, mut jos jää kiinni. Hehe.